Otetaan tänään salissa aika haaste smoothista. Okei, mun kaverit yritti mukaan yksi vaan. Ani tuu. Ei haittaa. Kopeas. KPS. Miksi teet aina paperiini? Kukkakaali. Oh my god, mun vuoro. Banaani. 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 Noniin. Kakkupala. Mä en mun lyödä. Tämmösen. Sen on. Siis pulla. Maitosuklaa. Suklaapala. Oh my god, banaani ja suklaa hyvä. Sokeri. Oho taas. No ei ainakaan. Mun vuoro. Yes, mandariini. Yes. Oh, mulla hyvä. Pantai eli ketsuppi. Oh my god. Oh. Mango eli dippi. Mango dippi. Oh my god. Siis tämmösen. Haluatko sitä nähdä? Suora. Tää on viimeinen. Suolaa. Okei. Hyvä. No pasta. Mä menen eka tekemään mun oma. Ai mun pää. Hei Pavi. Niin. Oh my god. Kaikki hyvä. Hei Otetaanko Anno sulle lisää? Joo. Eli mä aion laittaa takaisin yksi, koska Mango dippi. Noin. Ei oo pakko. Saat liikkää. Okei. miltä se haisee? Oot se mulla? Tämä. Tuossa pestä. Siinä on. Tistopana. Mä oon hyvä. On hyvä. Tistop. Suolaa. Siis eli pulla. Kakkopulla. Vielä vähän lisää. No ei. Parempi näin. Ja mä vähän lisää tämä, koska toi on vähän kukkakaali. Mikä haju? Okei. Mikä väri? Mikä väri? En mä oo. Hyi! Suolasokeri. Okei. Okei, kivisaksipaperi. Kuka aloittaa eka? KPS! Oh my god! Kaali. Mulla on oksentuspussi mukana. Mä en usko. Noniin. Ei se on niin paha. Joo. Ja me otetaan kaverin mukaan, joka pitää maistaa. Ei koska. Kohta saat maistaa. Suolamakuinen. Sitten mun maistaa. Mä pitää maistaa. Siis. Kun ne maistaa. Hyvä. Syö kaikki. Saanko mä
maistakin toi. Tosi pahaa. Onks Se oli mulla ihan paha? ällöt. Tällä kertaa minä voitin. Minä vinna. Okei, tää video loppuu tähän. Tilaakaa kanava ja tykkääkää. Jos Jos tykkäätte, laittakaa peukku ylös. Moikka! Pum!